Terve ja tervetuloa mukaan tähän meikäläisen kanavan 300 tilaajan juhlalähetykseen. Kiitos kaikille tilaajille, 300 kertaa kiitos. Kiitos myös kaikille muille, jotka olette mun kanavaa katsoneet ja kommentoineet ja peukuttaneet. Ja jos et ole tilannut, niin tilaa ihmeessä, lisää mahtuu mukaan, mutta nyt mulla on kovat kaulassa tämän juhlalähetyksen takia. Toki mä poikkesin tuossa yksissä ristiäisissä päivämällä, mutta pääsyhän on juhla-asuun on tietysti tämä 300 tilaajan rajan rikki meneminen. Mutta on mulla pieni teemakin tähän, eli aiheena olisi Mötley Crüe-kirja Törkytehdas, yksi kaikkien aikojen kovimpia rock-kirjoja. Ja juhlan kunniaksi mä luen tietysti tästä kirjasta pienen pätkän sivulta 300. Ja sen lisäksi pidetään tietysti, niin kuin mulla tapana on, niin näissä juhlalähetyksissä, satasen juhlalähetyksissä, niin arpajaiset, eli arvotaan tämä Törkytehdas kaikkien kommentoijien kesken. Voitte laittaa kommentteihin vaikkapa, että mikä teidän mielestä on semmoinen ylittämätön rock-kirja. Tai sitten voi laittaa esimerkiksi toiveita mun kanavan suhteen, mitä olisi kivaa nähdä täällä. Mutta kommentointi kannattaa, sillä kaikkien kommentoijien kesken arvotaan siis Mötley Crüen The Dirt, Törkytehdas, ja varoitus, tahrii lukijan mielen pysyvästi. Tämä törky ei lähde pesemällä. Ja katsotaan, mä pikkasen selasin tätä, että tämä sivu 300, niin tämä sijoittuu siihen aikaan, kun John Corabista tuli bändin laulaja, ja tässä on kertojana itse John Corabi, ja tämä menee näin. Tommy ja Nicky sitoutuivat raittiuteen, jotta voisivat yrittää uusia Dr. Feelgoodin menestyksen pop-rockin avustuksella. Ne kundit eivät tunteneet mitään välimaastoa. Kiellettyjen aineiden listalla oli alkoholin ja huumeiden lisäksi myös punainen liha, tupakka ja kofeiini. Napsimme jatkuvasti vitamiineja ja vedimme aamuisin salitreenit valmentajan johdolla. Väistämättä tuli myös iltoja, jolloin lipsuimme ruodusta. Ensimmäinen kerta sattui, kun Skid Rown Snake tuli käymään. Menimme paikalliseen strippibaariin Tommin, Nickin ja Snaken kanssa. Nicky, joka oli jo aivan naula päässä, kysyi tarjoilijalta, kuinka paljon kamikatsepaukku maksaa. Tarjoilija ilmoitti, että $3,5. Nicky kaivoi taskujaan, ojensi tukullisen seteleitä sanoen, me halutaan niin monta kamikatsea kuin tuossa on fyrkkaa. Vartin päästä tarjoilijakolona käveli luoksemme 9 tarjotinta täynnä kamikatseja, jotka aseteltiin eteemme pöydälle. Upotimme niitä niin kauan, kunnes emme enää kyenneet juomaan enempää ja painuimme bändin pakuun. Elämä oli täysin normaalia ja helppoa, kun nämä kundit olivat selvinpäin, mutta sekaisin ollessaan ne saivat puristettua kokonaisen elämän verran seikkailua, hävitystä ja sekoilua yhteen 12 tunnin tuokioon. No, tässä sitten kirjassa kerrotaan, kuinka bileet jatkuu aika railakkaastikin, mutta mä harppaan pienen kohdan tästä ja luen, miten tämä kaikki päättyy siltä illalta. Palatessani huoneeseen myöhemmin illalla huomasin, että siellä tuoksui aivan spagetilta, mutta en miettinyt asiaa sen enempää. Nostin lakanan ja laitoin sängylle käteni, joka lätsähti johonkin. Katsoin kättäni, joka oli aivan punainen kuin suoraan manaajasta. Olin siinä vaiheessa jo niin tuiterissa, että päätin olla välittämättä tomaattisosesta osoittaakseni Tommille ja Nickille, etten ole Pekkaa pahempi. Asetuin siis kylmästi nukkumaan mönjän päälle.
Seuraavana aamuna jätin Nikin oven taakse laatikollisen tuulihattuja ja soitin ovikelloa. Nikki aukaisi oven, katsoi käytävälle ja huomasi tuulihatut. Tuntia myöhemmin tyhjä tuulihattulaatikko nökötti käytävällä. Myöhemmin päivällä treenisalilla sain todistaa, kuinka Nikki selitteli valmentajalle olevansa aivan liian velttona tehdäkseen minkäänlaisia harjoituksia. Äijä oli vetänyt kaikki tuulihatut. Tämä on yllättävää. Mötley Crüe on tunnettu siitä kaikennäköisten päihteiden käytöstä, mutta näköjään Nikki Sixx on myös mieltynyt tämmöiseen överimäiseen tuulihattujen syöntiin. Sen jälkeen olimme Nikin kanssa täydessä sodassa. Se saattoi viedä minut baariin juottaa humalaa, ja kun olin juttelemassa jonkun mimmin kanssa, se otti taksin hotellille, täytti avaimenreikäni liimalla, tulitikuilla ja palasi baariin. Sitten kun olin kyllin tuiterissa, palasimme majapaikkaamme, jossa Nikki tirkisteli avaimenreiästään, kun hotellihenkilökunta nosti oven saranoiltaan, että pääsisin lysähtämään petiini. Vastasin asettamalla Nikin ovelle puhallettavan nuken, jonka kyltissä luki "Tervetuloa Seilorit", ja jätin ympäri hotellia lappuja, joissa toivotin kaikki yksinäiset miehet tervetulleeksi paikalle. Siitähän Nikki riemastui. Ollessani nukkumassa se käytti useita tunteja liimaten koko huonepalvelukärryn astiaston oveni. Jokaisen lautasen nenäliinan aterimet ja jopa liimaa täynnä oleva juomalasin, joka näytti aivan siltä kuin siinä olisi maitoa. Sen jälkeen Nikki suihkutti koko oven täyteen hiuslakkaa ja sytytti sen tuleen, koputti ja pinkaisi takaisin huoneeseensa. Mick oli aivan liian ovela kenenkään jekutettavaksi. Se peitti huoneeseensa johtavan käytävän jauhoilla, jotta pystyisi jäljittämään mahdollisen metkuilijan kengänjälkien perusteella. Jees, eli semmoista melkoista elämää oli Mötley Crüella vielä 90-luvullakin. Kiitos kaikille teille tilaajille. Jos et ole tilannut, tilaa kanava, paina peukkua ja kuten sanoin, niin kommentoi. Kaikkien kommentoijien kesken arvotaan tämä Mötley Crüen törkytehdas, josta juuri luin about sivulta 300 pienen pätkän. Tämän myötä morjes! Oh yeah!